Tiesitkö, että nappularuoka voi nostaa pitkäaikaista verensokeria? Tässä tutkimuksessa verrattiin kuivaruokaa ja raakaruokaa ja niiden vaikutus koiran aineenvaihduntaan oli täysin erilainen. Kuivaruokaa syövillä koirilla nousi HbA1c eli pitkäaikaisverensokeri, kolesterolit sekä paino. Kaikki nämä kolme on merkkejä heikentyvästä insuliiniherkkyydestä. Raakaruokaa syövillä koirilla taas laski verensokeri, glukagoni, kolesteroli sekä triglyceridi-glukoosi-indeksi. Eli suomeksi sanottuna parempi aineenvaihdunta ja parempi insuliiniherkkyys. Raakaruokaryhmässä nousi myös beta-hydroksibuturaatti, mikä tarkoittaa sitä, että tämä ryhmä poltti enemmän rasvaa. Eli kyseessä on tämmöinen lievä terve ketoosi. Jos koiran ruokavalio vaikuttaa näin vahvasti sen veriarvoihin, niin pitäisikö tästä aiheesta puhua hieman enemmän?